Oliks toi nyt sit se väärti? Hirvee homma ja ihan, eihän tosta saa, ei toi tee pysy ensinnäkään mitenkään paikallaan pystyssä. Mulla on tässä tullut mieleen, että pitäisikö alkaa fanittaa U2-sta mieluummin. Siinähän olisi yksi sen biisikin valmiina. Haittaako se, jos se on väärinpäin toi tee? Ei kai se niin tarvitse.